Niin, no, sehän kärys just ja sanoit, nyt sait viimeisen varoituksen, että jos tämä jatkuu vielä, niin sitten se on siviiliin lähtö. No, sitten semmoinen Hiltusen Aune, se oli jo yhden varoituksen saanut. Ja me lähdettiin sitten sinne tansseihin ja yksi, kaksi, niin meidän aliupseerit ja tuo luutnantti ilmestyi siihen lavalle ja tanssit seis. No, silloinhan me lähdettiin karkuun. Ja me luultiin, että ne ei huomannut meitä. Ja me lähdettiin hakemaan niitä pyöriä. Niin kuule, ne tulitkin meitä vastaan ja ne tunsi meidät. Ja seuraavaan aamuun, niin sieltä Kuusan hovista, kun ne upseerit asuu siellä. Sieltä soitettiin, että lotat tänne. Ja meidän ei auttaa muuta kuin lähteä ja pelättiin niin hirveästi. Ja minä ihmettelin vieläkin, että mikä siinä, kun se suuttu niin kauheasti se kapteeni, se lähes justiin metsästämään toisen upseerin kanssa. Ja kun me mentiin sinne, niin se rupisi sillä Aunella huutamaan niin hirveästi, että te olette jo yhden valotuksen saanut ja nyt te lähette siviiliin kyllä. Hän panee teille sellaiset paperit, että teidät erotetaan lotista. Ja niinhän ne teki. Se erotettiin lotisti sitten. Mä luulin, että no nyt se antaa minun varoitukseni. Kuule, se ei sanonut minun mitään. Se vissiin suuttu niin kovasti, että se ei muista. Mun ohti. Niin. Ja Niin. me kun lähdettiin menemään, niin tämä Aunen serkku oli sitten siellä ja Aune sanoi heti, että, ja hän sanoo kyllä, että Annikki kanssa oli siellä. Mies sanoi, et varmaan sano. Mies sanoi, että jos kerran hän on pelastanut nahkansa, niin sinä et mä sitä polttava. Ja ei, Annikki jäi sitten, ei uskaltanut mennä sanomaan sitten, että Annikki oli. Ja niin sen 2 päivän päästä Aune sai litteran ja erotettiin lotista. Oliko se suuri häpeä? No olihan se. Niin. Ja sitten me ajattelin, että mitä se nyt sanoo, kun se menee kotiin, niin hän sanoo vaan, että kun ne tahto häntä tulemaan kotiin, niin nythän tuli sitten. Ei ne tiennyt ollenkaan, että hänet on erotettu. Okei.